Oi, siellä on jätkä. Se striimaa. Niin, Krokkeri pommitti minua, että se striimaa koko ajan. Jeps, ampuu. Joku rakku, tuli joku rockeri vanapi. Joku vittu gangsta. No, perva. Siellä on jätkiä elämiskerroksessa. Joo, niin on. Ne ryhti ampua mua. Sä et sä ammuttua niitä sieltä? En. Ne löi maihin siellä tai kuoli tai jotain. Ei, joten.